on haasteen paikka. Mitäs tän nimi onkaan? Silipaprika. Ja ne on vissiin aika tulisi. Kerppas jopa kuinka tulisi nämä on? No ne on kolmanneksi viimeisessä tuolla niinku chiliasteikoissa tuolla takana näkyy ne. No niin, ja siinä pitää syödä kaikki, mutta yksi kerrallaan. Niin. Nyt tämä olisi varmaan eka punainen. Onks tää tulisin? En minä tiedä. Tää on tää pieni ekana. Niin. N. Nyt. No onko tulista? No niin, seuraava. Oota. Mannara vielä nielu. Kannattaisiko ottaa se kuori pois? Tai siis se päässä oleva juttu. Aha. Oliko miten tulista? Mitä? Oliko tulista? Turhan. No niin, seuraava. Ei oo tulista. Onko? Ota siellä yksi. En. Taas sinun kanava, hei. No niin, seuraava. Oota vielä. Joo. Selvit. Ai pitskieli. Toinen. Koskeeko kurkkuu? Eiku sun kiele. Mä juoksen heti. Mitä sä teet? Miksi sä syöt lehtiä? Miltä tuntuu? Liian tulista. No otas toinen. Sä otat tän punaisen. No en ota. Ota tää. En. Mä en ota mitään. Se on vaan koko laiva. Nopeuttaa kun mä syön pitkän. Älä välitä siitä yhtään. Tulee kyyneleet silmistä nyt. Hyvä. Teidän myötä kaikki menee tonne. Hei, nyt tuo punainen pikku paskiainen melkeinpä. Syö se kokonaan nyt. Laita kokonaan suuhun. Tuo mehuatti ei oikeastaan auta mitään, kun siinä pitää olla maitoa. Voi. Nyt juostaa heti meille, kun tää on syöty. No niin, nyt et sylkäse pois. Kokonaan vaan. Ja iso. Ei kestänyt. Haaste oli tässä, heippa!